Facebook hälytti eilen ihan niin kuin joka päivä. Se kertoo, kun joillakin mun Facebook-kavereilla on syntymäpäivät. Sitten mä kävin kaikille totta kai onnittelemassa. Mä käyn aina onnittelemassa. Niin tänään sitten mies sanoi, että huomasit sä muuten se yksi tyyppi, että kelle sä olit käynyt laittamassa syntymäpäiväonnittelut. Et tiesitkö sä, että tämä kyseinen henkilö on kuollut jo 2 vuotta sitten? Mä en tiennyt. Mä en oikeasti tiennyt. Siis mua alkoi hävettää niin paljon. Mulle tuli niin paha mieli siitä asiasta. Että niin kuin miten voi olla mahdollista, että mulla on jäänyt tämmönen asia ihan täysin huomaamatta. Mut näin se valitettavan usein menee, kun ollaan tämmöisessä somemaailmassa. Mullakin on Facebookissa tai 6500 kaveria, josta en varmasti niin kuin henkilökohtaisesti tunne suurintakaan osaa. Mä oon monta kertaa miettinyt, että mä kävisin poistaa kaikki ne, ketä mä en niin kuin oikeasti tunne. Sitten mulle tulee jotenkin semmonen, että onko se vähän ilkeetä. Mutta se pitäisi ehdottomasti tehdä, hyväksyä sinne vaan ne ihmiset, ketkä oikeasti niin kuin on ystäviä, kavereita, tärkeitä, kenen kanssa haluat pitää yhteyttä. Mullakin suurin osa niistä kavereista on noista, kun mä paljon liikuin näissä NS-fitnesspiireissä ja siellä on tapana ottaa sitten kaveriksi melkein kaikki, niin suurin osa on siltä ajalta, että ihmisiä, ketä en oikeastaan niin kuin tunnekaan. Mutta puhuttiin just miehen kanssa siitä, että minkälaiseksi tämä niin kuin nykymaailma on mennyt. Että oikeasti niin kuin semmosia niin kuin tosi hyviä ystäviä on aika vähän. Ihmiset on paljon yhteyksissä somen välityksellä, mutta ei se ole sama asia kuin että sä tapaat sun ystäviä ja juttelet niiden kanssa tai vaikka soitat. Jotenkin olevinaan siis syyllistyn itsekin siihen, että olevinaan on niin kova kiire, ettei mukaan edes ehdi soittaa. Mutta ei se vaan niin pitäisi mennä. Ystävät on tosi tärkeitä, kaverit on tosi tärkeitä. Ja mullakaan ei siis pakko myöntää, vaikka Facebook-kavereita on 650 ja Instagramissa on pitkälti yli 2000 seuraajaa, niin ei mulla oikeat ystäviä ole. Ne on varmaan yhden käden sormilla laskettavissa. Ja sitten mulla on ainakin se, että mun on tosi vaikea saada ystäviä. En muista, että hirveän montaa olisi aikuisiällä saanut. Että totta kai semmoisia kavereita, mutta semmoisia oikeita ystäviä, kelle sä voit kertoa ihan mitä vaan, jutella mistä vaan. Ja kenelle sä haluat itsekin jakaa elämästäsi kaiken ja antaa apua, pyytää apua. En voi kyllä sanoa, että kovin montaa olisi aikuisiällä semmoista tullut. Et mulla ainakin itselleni vaikuttaa se, että mulla on niin huonoja ihmissuhdekokemuksia nuoruudesta, siis teini-iässä. Että oli paljon semmosia, että ihmisiä ei voinut oikeasti luottaa. Että ihmisiin, kenen luotin, niin ne petti mun luottamuksen tosi pahasti. Niin ehkä sekin vaikuttaa sitten, että ei oikein halua päästää ihmisiä lähelle. Et mun mieskin sanoi silloin, kun me tavattiin, että mä olin kuulemma ollut silloin semmonen tosi kova kuorinen, että oli tosi vaikea päästä sisälle mun ajatusmaailmaan ja mun elämään. Ja on varmasti vieläkin, jos vieras ihminen tulee. Että tavallaan mä haluaisin uusia kavereita, mä haluaisin uusia ystäviä. Mutta sitten mä en kuitenkaan uskalla laskea ihmisiä lähelle. Et ei ole kyse siitä, etteikö olisi aikaa. Ihan varmasti olisi aikaa. Mutta mä ehkä tarviin semmoista perseelle potkimista sitten ja että mua pyydetään ainakin alkuun. Et sit kun mä opin tuntee ihmisen, niin sitten mä itsekin kyllä pyydän ja haluan olla toisten kanssa. Mut se on aika surullista, kun katsoo ympärillä, niin monet muut semmoset kaverit löytää uusia kavereita, löytää uusia ystäviä, pitävät hauskaa. Mua aika harvoin ylipäätään kukaan minnekään pyytää. Et se on varmasti hyvin pitkälti oma vika. Kun on tämmönen. Ei pysty luottaa ihmisiin. Se on huonoja kokemuksia. Mutta ehdottomasti ystäviin täytyy pitää enemmän yhteyttä. Ei millään pelkällä Facebookilla, vaan siis ihan soittamalla ja tapaamalla. Sinne on löydettävä se aika. Se on tää nykymaailma vähän tämmönen olevinaan oma elämä
on jotenkin niin paljon tärkeämpi koko ajan. Kaikki muu on tärkeämpää, työ on tärkeämpää, harrastukset on tärkeämpää, koti on tärkeämpää kuin ystävät. En tiedä, tähän pitäisi kyllä itsekin tehdä muutos. Miten teillä? Onko teillä paljon ystäviä, kavereita? Ystävystyttekö te helposti? Miten te ystävystytte? Mistä te saatte kavereita? Koska olisi kiva saada uusia kavereita. Myös näin aikuisiellä. Kyllä sitä niin kaipaa semmoista samanhenkistä juttuseuraa. Eikä vaan aina semmoista, että menee siinä omassa kuplassa koko ajan eteenpäin. Vuodesta toiseen. On aika tylsää. Eikä se anna sitten hirveästi mitään, jos koko ajan pyörii vaan samat asiat. Mutta kommentoikaa ihmeessä teidän ystävyyssuhteistanne. Kiitos kun katsoit taas videon ja muistahan tilailla kanavaa ja tykkäillä. Tällaista asiaa tällä kertaa. Onhan minulla täällä nämä karvaiset pienet kaverit aina seurana. Niistä ei hirveästi juttuseuraa ole, vaikka ne kaikkea vastaileekin, mutta ei oikein tommosia syvällisiä juttuja sitten ymmärrä. Moikka! Mitä Meili? Mitä? Purnauski.